sairastui vakavaan työuupumukseen. Ja sen mukana oli ensimmäisiä diagnoosia, ahdistushäiriö, jonka jälkeen tuli sitten keskivaikea masennus. Ja sitten siitä kuntouduin, sitten diagnostisoitiin vakava masennus. Ensin yritin reilu 2 vuotta töissä. Mä olin välillä sairaslomalla ja välillä töissä. Mutta siitä ei sitten tullut mitään, että tuli pakko irtisanoutua. Irtisanoin itseni ja sitten muutin maalle. Ja olin vuoden tekemättä mitään. Jonka jälkeen mä sitten pikkuhiljaa rupesin palaamaan työhön. Ja kuvittelin olevani paremmassa kunnossa kuin mitä mä olin. Se on ihan ensimmäinen. Eli mulla oli vikana se, mitä mä tein. Suurin virhe oli se, että mä annoin liian pitkälle. Ongelmahan on se, että se voi sitten johtaa ihan somaattisiin, eli fyysisiin sairauksiin. Mieluummin niin kuin liian varovasti se alku, kun että odottaa liikoja. Antaa sille ihmiselle tilaa ja tukee sitä ihmistä. Sehän on yksi asia, että silmätikkuna oleminen on tässä myöskin hirveän traumatisoivaa. Mieluummin tekee sellaisen ohjelman, että meillä työhönpaluuta tapahtuu tällä tavalla, että se ei niin kohdistu vain silloin. Mulla oltiin vähän liian varovaisia siinä, että silloin ensimmäisessä työpaikassa, että siellä on niin vähän myssytä, että ensin vähän niin mä tukoin sen hirveän outoa, että mistä sitä ei saa.